Moikka! Mä ajattelin tulla jakamaan vähän vinkkejä, että miten mä huollan mun keppihevosten harjoja. Jos sun hevoselta löytyy tämmönen avattu harja tai sitten tällaisesta mohairlangasta tehty harja, niin noita langan pätkiä on hyvä vähän tällä erotella toisistaan, koska joskus ne saattaa tarttua toisiinsa ja sitten ne saattaa muodostaa semmoisia huovuttuneita niinku tuppoja tai kasoja. Ja avattu harja, niin sama juttu, mutta kannattaa olla vähän varovaisempi, koska nuo yksisäikeiset langanpätkät voi olla vähän heikompia ja ne saattaa katkeilla. Ja tässä on hyvä esimerkki tämmöisestä käytössä olleesta hevosesta, jolla on avattu harja, niin letityksen ja muun tämmöisen käytön vuoksi niin tuo harja on mennyt tuollaiseksi niinku huovuttuneeksi ja tuommoisiksi tupoiksi. Ja tässä on hyvä esimerkki sitten taas mohairharjasta, kuinka käytössä on niinku tuo harjan tommonen kuohkeus sitten lähtenyt pois. Villalanka on vähän sitten taas kestävämpää, mutta joskus nuo langan päät saattaa hieman hapsuuntua ja mä joskus niitä väliin vähän leikkailen tuolla pikkasen pois, niin se harja näyttää sitten taas paljon siistimmältä. Mutta joskus se ainut vaihtoehto on tuo harjan vaihtaminen ja mä aion tehdä tästä oman tutoriaalin jossakin vaiheessa. Voit kommentoida tuohon alas, oliko näistä apua tai sitten sun omia vinkkejä. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!